Arvoisat kristityt, Länsi-Suomen rukoilevaisuuden ydinalueilla ja kauempana. Meidän piti kokoontua tänä viikonvaihteena viettämään rukoilevaisten kesäseuroja täällä Lapissa Raumalla. Keväällä alkaneen koronavirustilanteen johdosta emme kuitenkaan voineet vielä tänä vuonna kokoontua yhteiseen kesäjuhlaan. Siksi välitän Lapin kappeliseurakunnan terveiset näin etänä. Tämän viikonvaihteen sunnuntain evankeliumin sana vie meidät Jeesuksen vuorisaarnan kohdalle. Vanhan suomalaisen evankeliumikirjan Raamatun kohta on Pyhän Matteuksen evankeliumin 5. luvussa alkaen verssistä 20. Siinä Jeesus vaatii meiltä paljon suurempaa vanhurskautta kuin fariseuksilta ja kirjanoppineilta. Vuorisaarnaan sisältyy myös kultainen sääntö Pyhän Matteuksen evankeliumin 7. luvussa, versessa 12, kuuluu näin. Kaikki siis, mitä te tahdotte, että ihmiset pitää teille tekemään, niin te myös heille tehkäät, sillä tämä on laki ja profeetat. Vuorisaarna on keskeisesti Jumalan lainjulistusta. Lakinsa kautta Jumala muistuttaa koko ihmiskuntaa siitä, mikä on hänen tahtonsa mukaista. Mitä paremmin noudatamme inhimillisesti Jumalan lakia, sitä parempaa ajallista elämää pystymme viettämään. Jumalan lain mukainen elämä ei tietenkään aina takaa onnellisuutta. Pitkällä aikavälillä kuitenkin ne valtiot, kansat ja ihmisyhteisöt, jotka ovat sitoutuneet Jumalan lain noudattamiseen, ovat olleet kaikkein menestyvimpiä. Jumalan lain perimmäinen hengellinen tehtävä ei ole kuitenkaan varmistaa, että noudatamme Jumalan lakia mahdollisimman hyvin. Lain tehtävä on osoittaa sen mahdottomuus Jumalan mittapuulla mitattuna. Me olemme kaikki lainrikkojia. Vaikka vuorisaarnassa on paljon lain julistusta, pelastuksen tuo meille yksin Jeesus Kristus, joka on evankeliumin sisältö. Tämä kuuluu myös vuorisaarnaan. Pyhän Matteuksen evankeliumin 6. luvun verssi 33 kuuluu näin. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin kaikki nämä teille annetaan. Evankeliumia ei voi julistaa irrallaan laista. Mutta laki ilman evankeliumia ei välitä pelastusta. Jumalan vanhurskaus toteutui Jeesuksessa Kristuksessa, joka sovitti meidän syntimme. Saamme uskoa siihen tänäänkin. Raumalaisten ja lappilaisten puolesta kutsun teidät samalla tänne Lappiin ensi vuonna viettämään yhdessä rukoilevaisten kesäseuroja. Toivottavasti silloin saadaan olla täällä paikan päällä yhdessä koolla. Jumala siunatkoon myös tämän kesänne vieton. Aamen.